Huumejutun tutkinta alkoi syyskuussa 2012. KRP:n tiedusteluosasto oli saanut vihje siitä, että Cannonball-jengi junaili maahan amfetamiinia. Operaatio sai nimen Fanta. Yksi kohdehenkilö, joka omasi tämmöisen lempinimen limonaadiin viittaavan, niin siitä katsottiin sitten, että ei nyt ihan sama nimi, mutta siihen lähellä. Eli katsottiin, että Fanta voisi olla hyvä nimi tälle. Sitten kun keissi tulee päälle ja aletaan hakemaan salaisia pakkokeinoja, niin niissä pitää olla jo operaationimi. Ja kyllä niitä hyvin nopeallakin tempolla sitten keksitään ja ne tulee nyt ihan, ei ole mitään erityistä järjestelmää siinä, vaan omasta päästä niitä tulee. Joku ne sitten aina keksii. Tutkinta alkoi palaverilla. Siinä sitten se meille tiedusteluosaston toimesta esitettiin ja esiteltiin nämä kaikki mahdolliset kaaviokuvat asiaan liittyen ja muut käppyrät. Ja siitä sitten lähdettiin miettimään, että miten tuohon iskettäisiin kiinni ja sitten kohdennettiin määrättyihin henkilöihin sitten sellaisia salaisia pakkokeinoja, mitkä siinä kohtaa oli mahdollisia, eli voitiin epäillä sitten jo määrättyjen tietojen perusteella tarpeeksi. Ja sitä kautta sitten tässä tilanteessa päästiin sitten eteenpäin, kun itse kerhon presidentti lähti matkaan tuonne Viron puolelle ja päästiin sitten seuraamaan se tapaaminen. Cannonballin silloinen presidentti matkasi laivalla Tallinnaan, tietysti ilman liivejään. KRP pyysi kiireellä apua Viron poliisilta, joka sai tarkkailun presidentin perään. Mies tapasi Tallinnan vanhassa kaupungissa aiemminkin jo huumejutussa tuomitun suomalaismiehen. Hän tapasi nimenomaan tämän henkilön siellä hyvin nopeasti siinä vanhassa kaupungissa ja tapaaminen oli siinä kadulla ja jotakin tietoja siinä vaihdettiin ja heti kohta sitten tämä presidentti lähti takaisin laivalla Suomeen. Tapaaminen lisäsi epäilyksiä. Kun hän saapui tänne takaisin Suomeen, niin meillä oli silloin heti seuranta perässä ja kohta päähän hän sitten menikin tuonne täällä Helsingissä tuonne Viikin metsikköön. Jonkun ajan päästä presidentti palasi autolle ilman kantamuksia. Hän ei ollut löytänyt huumekätköä, mutta ei sitä löytänyt heti poliisikaan. Tämä kyseinen presidentti kävi sitten jo toistamiseenkin siellä etsimässä sitä erää, eikä sitä löytänyt. Ja aina näissä väliköissä me myöskin itse etsimme sitä ja sitten loppupeleissä löysimmekin sen erän. Siinä oli 10 kiloa amfetamiinia kätketty nätisti semmoisen kiven ja kannon väliin. Koira hajuaistinsa perusteella merkkasi tämän paikan. Poliisi otti amfetamiinit ja piilotti puun juureen valepaketin. Cannonballista lähetettiin toinen henkilö Viroon ja hän tapasi saman suomalaismiehen. Viron poliisi oli taas perässä. Hän sai sieltä ohjeet järjestää siihen lähettyville niin sanotun postilaatikkoauton, eli ajoneuvon, mihinkä sitten tämä huumeerän sinne metsään junailut virolaisorganisaatio olisi ja halusi itse sitten siirtää sen huumeerän sieltä metsästä siihen autoon. Kameraan tallentui, kun virolaismies haki poliisin valepaketin metsästä. Poliisi oli vahvasti edellä, kun se onnistui vielä selvittämään postilaatikkoauton rekisterin etukäteen. Päästiin sitten myöskin kohdentamaan tekniikkaa tähän ajoneuvoon ennen kuin se sinne vietiin sinne tapahtumapaikalle. Saitte seurantalaitteet. Me saatiin sitä joo ja sitten kun se aikanaan sinne tapahtumapaikalle vietiin, niin totta kai sitten tiesimme, että peli on käynnissä ja myöskin varauduimme siihen, että meitä oli siellä sitten ympäristössä ihan sopiva määrä. Kaksi Cannonball-jengiläistä tuli hakemaan postilaatikkoautoa ja heidät otettiin kiinni. Muuhun organisaatioon ei vielä siinä kohtaa sitten koskettu. Näissähän on monesti hyvin tavanomaista, että näissä jää kiinni sitten näitä huumeeriä lasteja ja sitten katsottiin, mitä sitten tapahtuu ja kuinka vahvasti organisaatio oivaltaa, että nyt poliisi ehkä on jäljellä. Ei oivaltanut. Poliisi jatkoi tutkintaa ja metsästä löytyneen 10 kilon amfetamiinierän alkuperä selvisi. Juuri niihin aikoihin, kun aloitettiin tämä tutkinta, niin tuli 40 kilon amfetamiinierä sellaisessa auton kuljetustrailerin päällä olevassa autossa, joka olikin tällainen salakuljetustapa sitten muutoinkin.
Eli se auto oli haettu tuolta Belgiasta Alankomaiden ja Belgian rajalta, missä tämä organisaatio sitten niin kuin kätki näihin ajoneuvoihin näitä huumausaineita. Eli huumausaineet tuli, nimenomaan nämä vahvat huumausaineet Alankomaista, ainakin tämä amfetamiini. Kuljetusyritykset eivät salakuljetuksista tienneet. Kiinniotot tehtiin marraskuussa yhtä aikaa Suomessa ja Virossa. Poliisi on ottanut kiinni kymmenkunta Cannonball-moottoripyöräjengiin kuuluvaa henkilöä. Poliisi epäilee jengiläisiä amfetamiinin levittämisestä sekä ampuma-aseen rikoksista. Itse olin siellä niin sanotussa johtoautossa, missä sitten pystyin koordinoimaan molempien maiden kiinniotot niin kuin samanaikaisesti tapahtuvaksi. Onnistuiko se? Ne onnistui varsin hyvin, että meillä oli täällä Suomessa myöskin erityisen hyvin koulutettuja ryhmiä sitten tekemässä näitä kiinniottoja. Ne täytyy olla hyvin nopeita, ja kun tiedetään varsinkin näillä tunnuksin varustetuilla kerhoilla, niin on se tapa, että äkkiä varoitellaan näitä kerhojakin siitä kiinniotoista ja näin, että ne täytyy tapahtua todella nopeasti ja nätisti, että myöskin saadaan sitten tilanne sellaiseksi, että todisteita ei hävitetä. Ja tässäkin tilanteessa kaikki onnistui kyllä. Cannonball-etsinnöissä löytyy myös paljon aseita, jopa rynnäkkökivääri, käsikranaatti ja rynnäkköhaulikko. Tutkinta jatkui vielä huhtikuuhun 2013. Me saatiin selvitettyä sitten näiden maahantoon, siis rajanylitystiedoilla ja puhelinkuuntelutiedoilla ja määrättyjen henkilöiden liikkumisilla ja näin päin pois, niin pikkuhiljaa päästiin jauhamaan sitten auki tätä rikollisorganisaation toimintaa, mikä on hyvin tavanomaista tällaisessa suomalaisessa huumerikostutkinnassa, että kun me päästään kiinni takavarikoihin, niin meillä on mahdollisuus selvittää sitten myöskin jälkikäteisesti asioita historiaan. Tutkinta eteni siten, että me saatiin selvitettyä tälle organisaatiolle 8 tällaista maahantuontia yhteensä, että siinä oli tullut satoja tuhansia ekstaaseja, 150 kiloa hasista, 40 kiloa amfetamiinia ja niin päin pois, että varsin suuria määriä. Virolaisorganisaatio järjesti huumeet autoissa Suomeen, purki lastit autoista korjaamolla ja kätki ne maastoon. Sitten kun ostaja niin halusi sitten ostaa, niin meni sitten tänne Viroon ja siellä tämän virolaisorganisaation luottomies, niin kuin tämä suomalainen henkilö, joka siellä Virossa oli, niin sitten jakoi näitä karttoja muun muassa näissä meidän tapauksissa ja näitä koordinaatteja. Cannonball-jengiläisten ohella aineita hankki yksi Bandidos-jengiläinen sekä muita suomalaisostajia. Huumeiden levitystä Suomessa ei tutkittu. Sivuhaarana jutussa selvitettiin myös Cannonballin kerhotilojen salabaaria. Tallinnan tarkkailussa oli huomattu yhden jengiläisen hakeneen melkoisen alkoholilastin. Helsingin hovioikeus langetti Fanta-jutussa parille kymmenelle henkilölle kaikkiaan 160 vuotta vankeutta.